on tämä juttu. Kapina. Nuoren riuskan urosluteen mieli paloi vapauteen. Kutsuttuaan heimojoukon juhlasaliin sängyn loukon. Urho päästä olkipylvään lausui julki aatteen ylvään. Kansalaiset, silmät tässä surkastuvat pimeässä, niin kuin tähden laiskuutemme kuihtuivat jo lentimemme. Ahtautta isänmaamme, hävetämme raukat saamme. Syntyväisyys painuu lamaan, luteet, veljet, valloittamaan ryhtykäämme seinämeri. Inhottava ihmisveri olkoon ruoka täin ja madon, jalomman saa ludesadon. Kymmenkunta kuuliaista sai kuin saikin seuralaista. Illan tullen viime kerta juotiin tilkka ihmisverta. Sitten riviin sängyn laitaan, hyppy alas maton raitaan. Siitä yli kirjo kuten urhoollisen urosluteen johtamana seinään asti jonossa ja joutuisasti. Alkoi uljas nouseminen, pysty, mutta voitollinen. Kunnes kun jo katto hohti, julma käsi syöksyi kohti, juostiin sivuun taakse eteen, sama tulos, likaveteen, käsi poimi yhden tyhmän, villitsemän luderryhmän. Surullinen tapaus, sellaista on vapaus.